Tervetuloa VTT:lle. Minä olen Hannu Mikkonen ja toimin täällä erikoistutkijana täällä Jyväskylän konttorilla. Ja tänään puhumme tuosta Kaipolan alueen infran kehittämisestä. Kaipolan aluehan on aiemmin ollut UPM:n entinen paperitehdas ja sitä ollaan nyt kovasti sitten viemässä Jämsän kaupungin kanssa eteenpäin. Kerron ensin tästä agendasta vähän sen, mitä sisältöä meillä on tänä päivänä, eli minkälaisista lähtökohdista lähdetään Kaipolassa liikkeelle, minkälaista infraa siellä on ja sitten näitä nykyisiä toimijoita, joita siellä nyt tällä hetkellä toimii ja sitten vähän näistä suunnitelmista, miten ollaan tulevaisuuteen menossa. Ja sitten tietysti vanhat ja uudet toimijat, integraatiot näiden välillä ja sitten uusista mahdollisuuksista, näistä teknillisistä jutuista ja lopuksi katsotaan vähän tiekarttaa ja sitten tätä ekosysteemin rakentamista. Mutta tässä vaiheessa niin annan puheenvuoron Eemeli Tsuparille ja hän voi jatkaa omalta osaltaan tästä. Niin sanottu energiamurros näkyy jo meidän sähköjärjestelmässä. Esimerkiksi tässä kuvassa näkyy, miten tuulivoima heiluttaa meidän sähkön hintaa. Tämä ei ole mitään tulevaisuuden visiointia, vaan ihan arkipäivää ja toteutunutta dataa, miten sähkön tuotanto vaihtelee nykyisin tuulivoiman mukaan ja yhä enemmän myös aurinkosähkön vaikutuksesta. Kuvassa näkyy tuo musta viiva on sähkön hinta. Tarkoittaa, että meillä on välillä hyvin edullista, lähes ilmaista tai jopa negatiivisen hinnan sähköä tarjolla silloin, kun tuulee kovasti. Ja välillä se sähkö voi olla hyvin kallista, mikä näkyy hintapiikkinä tuossa kuvan alkupuolella. Tuuli- ja aurinkovoiman voimakas yleistyminen ja niiden vaihteleva luonne lisää merkittävästi säätövoiman tarvetta sähköjärjestelmässä. Tämän halvan sähkön takia meillä on käynnissä laajamittainen niin sanottu sähköistyminen. Eli liikenne sähköistyy, tulee sähköautoja korvaamaan polttomoottoriautoja. Lämpöpumput sähköistää meidän lämmitysjärjestelmiä ja lisäksi myös teollisuus sähköistyy. Tulee erilaisia sähköuuneja ja myös vedyn kautta voidaan puhua epäsuorasta sähköistymisestä. Eli sähkön avulla tehdään vetyä ja vetyä käytetään sitten teollisuudessa. Lisäksi pystytään vedyn ja hiilidioksidin kautta tekemään muoveja ja kemikaaleja ja erilaisia sähköpolttoaineita esimerkiksi lento- ja meriliikenteeseen, joita on vaikea muuten sähköistää. Kaikista näistä seuraa, että myös tarve lisätä sitä vähäpäästöistä sähkön tuotantoa on todella suuri. Tästä aiheesta on julkaistu paljon. Tässä on yksi Suomen ilmastopaneelin julkaisu teollisuuden sähköistämisestä. Ja myös teollisuudessa tapahtuu jo, eli Hybrid-projektissa SSAB muuttaa heidän terästehtaita vetypelkistykselle, mikä on todella ison kokoluokan sähköistämistä. Tapahtuu jo Suomessa ja Ruotsissa. Ja Neste muuttaa vedyn tuotantoa elektrolyysiperusteiseksi, eli kun ennen vety on tehty maakaasusta, niin tulevaisuudessa se tehdään sähköstä ja vedestä. Ja Stora Enso on investoinut sähköön perustuviin ratkaisuihin kartonkitehtaalla. Meillä on käynnissä tämmöinen iso Elektra EU-projekti, jossa on tarkoitus sähköistää sementin ja kalkin tuotantoa sekä sellutehtaiden meesauuneja. Kaipolan infra. Sehän on laajamittainen alue, missä tämän UPM:n paperitehtaan entisen tekemisen johdosta, niin sieltä löytyy vahvat sähköliittymät ja sitten Päijänteestä voidaan ottaa vettä ja sitten myöskin voimalaitos, tämmöinen kuplapetikattila, mikä on aikaisemmin tuottanut paperitehtaalle höyryä. Löytyy sieltä, mutta tämä laitos ei ole vielä käynnissä, että käynnistyy varmaan tuossa loppuvuodesta. Sitten tietysti rautatieliittymä ja rekkaliikenteeseen on hyvät infrat siellä ja tietysti siihen liittyy vielä kuormien lastaus- ja purkumahdollisuudet. Sitten itse halleissa on tämmöisiä raskaita nostureita, monen 10 tonnin nostureita, joilla voidaan siirtää painaviakin kuormia paikasta toiseen. Ja sekä samoin myöskin tämmöinen vahva perustus, jossa voitaisiin sitten vaikka mahdollisesti tämmöistä raskasta konepajateollisuutta harjoittaa. Ja sitten on myös lukuisia säiliöitä, on happoteräksestä valmistettuja, mistä pystyy hyötykäyttämään myös tulevaisuudessa.
No nykyiset toimijat ja julkaistut suunnitelmat, niin siellähän tällä hetkellä suunnittelee toimintaa tai on toimimassa Kaipola Greenport Oy, joka omistaa ja vuokraa tätä aluetta. Ja sitten muovin kierrätyslaitos Kaipola Circular, joka käyttää raaka-aineena kierrätettyä muovia, polyeteeniä ja polypropeenia. Ja Valkea Energia suunnittelee litium-akkuvaraston perustamista 50 megawattia ja myöhemmässä vaiheessa 40 lisää. Ja myöskin tämmöistä aurinkovoimalapuistoa, missä on sitten monta hehtaaria, kymmeniä hehtaaria on PV-paneelipuistoa käytännössä. Sitten Suomen Säätöenergia miettii metanolin valmistuksen sijoittamista sinne elektrolyyserin avulla, kun saadaan happea ja vetyä tuotettua, niin siitä metanolia saataisiin sitten varastoon. Sitten Finforel, tämmöinen kalojen kiertovesikasvatuslaitos, on nyt menossa luvitukset ja mahdollisesti aloittaa sitten tuossa toimintansa. Tässä on esimerkki tästä Kaipola Circularin toiminnasta. Ehkä tässä pääpointtina voisi ajatella, että kun kierrätetään vuodessa 12 000 tonnia polyeteeniä ja polypropeenijätettä ja on tarkoituksena heille, että yksi toimiva tämmöinen panosreaktori on heillä käynnissä siellä, millä on testejä tehty ja nyt on 9 tulossa sitten lisää ja näiden sähkön kulutus tulee olemaan megawatin luokkaa. No sitten tätä muoviteollisuuteen raaka-ainetta 9 miljoonaa litraa vuodessa. Tässä on semmoinen tärkeä asia, että vuonna 2025 niin EU-lainsäädännön mukaan sitten muoviteollisuuden raaka-aineista pitäisi 30% olla kierrätettävää öljyä. Ja tälle tulee olemaan ilmeisen kova kysyntä. No sitten näistä integraatioista eri toimijoiden välillä. Nyt kun siellä on Jämsän kaupunki on lähellä ja Jämsässähän on oma kaukolämpöverkko. Myöskin tuolla Kaipolan alueella on oma kaukolämpöverkko, niin voisiko ajatella näiden verkkojen yhdistämistä sitten, jos tulevaisuudessa saataisiin hukkaenergiaa enemmän. No sitten oli puhetta tuosta muovin valmistuksessa, kiertovesikasvatuksesta ja sitten näistä uusiutuvan energian tuotannosta ja varastoinnista. Niin uusista mahdollisuuksista, jos otetaan tämä Jämsän kaukolämpöverkko tänne keskelle ja ruvetaan miettimään, että mitä kaikkea siellä voitaisiin sitten tehdä. Eli jos vedyn valmistuksesta lähdettäisiin ja tulisi näitä Power-to-X-tuotteita, kohta noista hieman tarkemmin lisää, mutta kuitenkin niin metaania saataisiin sieltä ja voimalaitos lähtisi käyntiin ja mahdollisesti jos pyrolyysilaitos siellä, vaikka metsätähteen kuivausta voitaisiin tehdä tuollaisella biokuivurilla. Ja tästä pyrolyysin kautta saataisiin sitten biohiiltä talteen ja myöskin tästä biojätteestä niin tämmöinen biokaasulaitoksen tekeminen sille alueelle voisi olla kannattavaa ja siitä tietenkin saataisiin sitten metaania liikennepolttoaineeksi. No äsken mainittiinkin tästä konepajateollisuudesta ja raskaista koneista. Vähän tämmöisenä niin kuin uutena ja ehkä vähän tuntemattomampana asiana niin tämmöinen virtausakkujen installointi. Eli käytännössä tämä on niin kuin sähköenergian varastoimista kemialliseen muotoon. Eli ihan vastaavasti niin kuin oli äsken tuossa tuo litiumakku, mutta tosiaan noissa virtausakuissa on sitten tämä energiatiheys pienempi verrattuna ja siten sitten pitäisi olla mittavan kokoluokan säiliöitä, missä näitä eri nesteitä sitten liikuteltaisiin. Kalkin tuotannosta vähän enemmän asiaa tuossa myöhemmin. No ekosysteemin rakentaminen, sehän on hirveän tärkeä asia, että yleensä kun toimitaan yhdessä, niin saavutetaan arvoa enemmän. No kaikki tämä, miten me pystyttäisiin tämmöistä Kaipolan ekosysteemiä sitten rakentamaan ja integroimaan toisiinsa, niin ensinnäkin täällä muun muassa VTT on kehittänyt tätä happipuustausta ja muuallakin maailmassa. Eli jos tuolla voimalaitoksessa käytettäisiin osaksi puhdasta happea tuossa polttoaineen poltossa, niin me saataisiin sitten konsentroitumaan, eli pystyttäisiin enemmissä määrin saamaan sitä puhtaampaa hiilidioksidia talteen. Tuolta kierrätysmuovitehtaalta saataisiin noita ylimääräisiä kaasuja, mitä sieltä pyrolyysin kautta tulee, niin saataisiin mahdollisesti tuonne voimalaitoksen polttoon. Sitten kaukolämpökanavia tulisi sitten näistä hukkalämpökohteista, eli vedyn valmistuksessa tulee semmoista 6-70 asteista hukkalämpöä, mitä hyvin voitaisiin sitten kaukolämmössä käyttää.
Samoin kuin tuolta kierrätysmuovitehtaalta tulisi hukkalämpöä ja mahdollisesti sitten voimalaitokselta, jos niin haluttaisiin. Ja sitten yhdistettäisiin nämä kaikki kaukolämpöverkot yhteen. No äsken oli puhetta tuosta konsentroituneesta hiilidioksidista, niin se on sitten helpompi näissä Power-to-X-tuotteissa käyttää hyväksi, koska se on tosiaan jo rikkaampaa koostumukseltaan. Eli sieltä ei muita kaasuja joukosta tarvitse sitten erotella niin aktiivisesti. No voimalaitokselta tietysti saadaan sähköliittymään sähköä sitten tältä kiertovesikasvatuksesta. Saadaan puhdistuksen kautta sitten ravinteita, muun muassa fosforia talteen sieltä, ja tämä voisi liittyä lannoiteteollisuuteen. Vihreä energia monesta kanavasta, kun sitä tulisi, niin sitä voisi myöskin molempiin suuntiin miettiä, että silloin kun on halpaa sähköä, niin voitaisiin sitä varastoida, ja sitten kun on kallista, niin sitten myydä tuonne verkkoon. Tässä on periaatekuva tämmöistä virtausakun toiminnasta. Sumitomo on muun muassa tämmöisten laitteiden toimittaja. Ja tässähän sitten on, niin kuin äsken mainitsin, niin että sähkö varastoituu sitten tämmöisenä niin kuin kemiallisena energiana. Ja jos ajatellaan niitä Kaipolan säiliöitä, niin tuommoinen 100 kuution säiliö voisi varastoida semmoisen noin 3 megawattituntia sähköä. Ja toki siellä on vieläkin isompia säiliöitä, että siinä mielessä puhutaan merkittävistä. Ja tässä kohtaa niin tämä on vähän tutkimatonta aluetta, eli minun mielestäni niin retrofittinä voitaisiin ajatella, jos vain mahdollista, että lisättäisiin vain nuo oheislaitteet olemassa oleviin 2 säiliön, ja niitä voitaisiin sitten käyttää rinnan tai sitten miten halutaan, kuinka paljon halutaan virtaa tai jännitettä sieltä saatavan ulos. No tästä kalkkiuunista, mikä meillä on protona täällä VTT:llä, niin tuossa epäsuorassa kuumennuksessa puhutaan siitä, että sähköä käytetäänkin maakaasun sijasta tuossa kuumennuksessa. Ja tällä tavalla voidaan sitten noin 1/3 päästöistä ohittaa tavallaan. Ja sitten tämä hiilidioksidia, kun saadaan kalsinointireaktiosta, tähän voidaan jatkojalostaa toisiksi tuotteiksi. Eli juuri tämä CCU, eli Carbon Capture and Utilization, eli hyväksi käytetään tätä CO2 muissa virroissa. Tai sitten voidaan varastoida erityyppisiin varastoihin suoraan. Mutta mikä sitten vielä on mielenkiintoista, niin eri teollisuuden haarat, eli kalkki- ja sementtiteollisuus, teräs- ja metalli- ja sellu- ja paperiteollisuus, niin voidaan tätä systeemiä soveltaa sinne. Että tämmöinen kuin Decarbonate-projekti on ollut Business Finlandin projekti täällä VTT:llä. Toinen tämmöinen esimerkki. Sanoin tuossa aiemmin, että mitä tämä Power-to-X sitten meinaisi, niin äsken puhuttiin juuri siitä, että savukaasuja voidaan rikastaa, eli sieltä saadaan sitten sitä CO2 puhtaampana ulos. Sitten on tämmöinen reverse water gas shift, eli synteesikaasun muodostamisen avulla sitten voitaisiin edelleen jatkaa sitten tänne niin kuin isosynteesi reaktioon ja sitten kumiteollisuuteen, ja siellä on tämä isoputuleeni sitten, mikä on arvokas jae tässä. Mutta myöskin isoputuleeniksi jalostus, ja puhutaan sitten näistä jettipolttoaineista, eli lentokoneiden polttoaineista. Toinen, mikä haara tässä voisi olla, niin biomassa ja jäte- ja sivuvirroista saadaan kaasutuksen kautta ja kaasun puhdistuksen kautta edelleen synteesikaasua. Ja tämmöisen alkoholisynteesin kautta saataisiin sitten kehitettyä muita tuotteita, muun muassa kosmetiikkateollisuuteen. Mutta edelleen rasva-alkoholien jalostuksien kautta niin saadaan sitten näitä lentokonepolttoaineita. No sitten yksi tämmöinen keksintö, mikä liittyy myös teollisuuden sähköistämiseen, on tämmöinen 12 megawatin maakaasupoltin ja sen sähköistäminen, eli poltto ilman lämmityksen osuus. Jos ajatellaan, että prosessissa tarvitaan vaikka keramiikkateollisuudessa 1100 astetta, niin tällä tavalla niin vältetään sitä kaasun polttamista, kun esilämmitetään sähköllä sitä polttoilmaa, niin jopa puoleen voitaisiin rajoittaa näitä hiilidioksidipäästöjä. Ja myöskin yhdistäminen näihin vihreisiin polttoaineisiin, eli maakaasun sijasta, niin kokonaan poltetaan jotain vihreätä polttoaineita, jolloin dekarbonisaatio on 100%. Myöskin se on arvokasta, että voidaan olemassa oleviin laitoksiin asentaa näitä, ja myöskin se, että matala-arvoisempia polttoaineita voitaisiin käyttää. No viimeisenä kalvona olemme hahmotelleet tämmöistä Kaipolan tiekarttaa ja mikä se teknologiakehityksen kaari voisi olla, eli polttoaineiden, energiavaraston ja sähköistymisen kautta niin tämmöisiä
mietintöjä ja olemassa olevia projektejakin ei vielä nyt Kaipolan alueella kaikki ole, mutta muualla Suomessa, Euroopassa. Muun muassa nämä kalliovarastot ja virtausakkujen tutkiminen on sitä uutta ja sitten nämä sähköpolttoaineet ja jettipolttoaineet. Nämä käytiinkin nämä nykyiset toimijat, mitä Kaipolassa toimii, mutta mitä uusia mahdollisuuksia, niin tuossa tosiaan aikaisemmin tuli mainittuakin tämä metanolin tuotanto ja lannoitteet. Mutta uusina aiheina on mitä kehitetään, niin on tämmöisiä vahtorainaustekniikoita, eli puhutaan rakennuksien eristelevyistä käytännössä. Mikä nyt on myös kovasti pinnalla on tämä vahtorainaus pakkausmateriaalimielessä. Että nettikauppa kovasti kasvaa ja näitä tarvitaan. Sitten tuo kokoonpanoteollisuus, konepajat, tämmöinen raskas metalliteollisuus voisi hyvinkin kannattaa siellä. Ja vielä näihin rainauksiin kun mennään, niin tässä tosiaan ilmarainaus on sitten tämmöinen, missä juurikaan ei sitten vettä enää käytetä ollenkaan. Eli vähän tämmöisiä höttöisimpiä materiaaleja, mutta muun muassa kattausmateriaalit voisi olla semmoinen. Ja tekoälyn käyttö sitten tässä systeemin kehityksessä ja sitten nämä erilaiset integroinnit, mitä yritykset voisi löytää. Ja sitten tämä kaukolämpöverkon laajennus ja tietysti tämä kokonaisuus, ekosysteemi, niin tuottaa sitten työpaikkoja. Eli alihankkijoille tässä on myös paljon kysyntää sitten. Sijoittajapäivillä, kun oli mukana, niin arvioitiin, että nämä nykyiset toimijat olisi semmoinen 600 henkilöä työllistävä vaikutus, eli aika merkittävä Jämsän kaupungille.